Kumpi näistä litoukset tehty 1978? Marja-Liina Hakaniemi 12. joulukuuta 11. päivä ja 2019. Puhun tänään grafiikkatuotannostani. Grafiikkatuotannostani puhun ja tässä on tämä grafiikka, valokopio siitä. Tämä edustaa sitä aikaa taidekoulun jälkeen, jolloin mä olin oma itteni. Tyttötaiteen tunnusmerkit, siinä on tyttöaihe siinä paperinukin aihe. Sitten tässä on tämä naisten välinen, tässä on kaksi naista, nämä on niin kuin kilpailijoita mun taiteessa. Mä en ole lesbotaiteilija, nämä on niin kuin kilpailijoita, mutta tässä on tämän saman paperinuken kaksi eri pukua toisaalta. Siinä on kaksi juhlapukua. Toinen on tuollainen iltapuku ja toinen on sitten tuollainen kapea juhlapuku myös, mutta niin kuin päiväpukuhan sanotaan vähän erilainen käsilaukku. Tässä tulee se, että mä taidegraafikkoihin soitin että mä sain sen yhteyden sinne. Mä oon vanha jäsen, että voisipä tulla uudestaan. Mä en ole mitään velkaa taidegraafikkoihin, vaan irrottautunut siitä jäsenmaksut. Se ei käy mikään päinsä, mun pitää hakea uudestaan sinne. Mä oon ollut siellä 73, suurin valmistuttua 72. Ja sitten mä olen siinä piirtäjänä, hiilipiirtäjänä tullut sinne jäseneksi. Ja kävin myös grafiikkaan, johonkin hiilipiirtäjän grafiikkaan. Tämä oli alkuperäisesti tässä Kuossi-teos. Ja näitä on muitakin, näitä paperinukkeaiheita. Mulla oli myöskin näitä isoja piirustuksia, 1,40 korkeita yöpaita ja vaatekuvia. Esimerkiksi nuorten näyttelyssä ja taidehallin näyttelyssä. Ja nyt yritän sitten saada taas sinne yhteyttä sen takia, että kun mä oon tämmönen, mä oon siis Suomessa maksanut veroja 1967 vuodesta. Opetusassistentti oli Vallaspäin kurssikeskuksessa. Niin mä tarvin täällä Amerikassa just tätä kunniallista itseäni, koska minulla ei ole tänne kriikaan. Ja minä en ole täällä virallisesti saa töihin mennä. Mä saan kyllä taidetta myydä. Mutta ei toimia taiteilijana. Täällä saa vapaasti toimia, mutta se on sitten eri asia, että miten se käytännössä onnistuu. Ja taiteen tekohan vaatii työtiloja ja teosten varastointia ja yhteyksiä, kontakteja ja rahaa loppaamiseen ja niin edelleen. Että ei taiteilijana olla täällä niin hirveän noin vaan helposti käykään. Galleria mä vein sinne näytteitä, niin ne hävisi kaikki siitä pöydältä. Teitte löytynytkään mistään mun näytteitä. Niin siinä oli futuroaihe oli yksi ja tällaista näin, että valokuvanäyttely materiaali hävisi ja tuli ikävällä tavalla mieleen, että kiukat on, että näyttely sitten pitää niin kuin näistä mun aiheista. Niin kuin mulla kävi esimerkiksi Ruotsissa, kun mä haen siellä taidegraafikkojen liittoon Ruotsin, Svenska Kostgrafikerna, niin ei mennyt kuin puoli vuotta, niin oli siellä taideakatemian koulun näyttelytiloissa meidän on se nimeni näyttelyssä oli kaikki mun työt kopioitu, ruotsalainen oli kopioitu kaikki teokset. Siinä oli kaikki nämä aiheet, nämä Daanai, Kultasainen, nämä myyttiset, kreikkalaiset taruhenkilöt ja kristilliset aiheet ja muut. Ja ne oli kaikki Narcissus se kuva, kaikki ne oli kopioitu. Ja siihen aikaan, kun mä kirjoitin silloin siihen suomenruotsalaisessa, mutta mä en niin voinut protestoida sitä, kun mä sen liittoon ilmoitin, että toi on kaikki mun hakupapereista, mutta ei tullut sitten yhteyksiä sinne liittoon. Tässä on sitten taas näyte mun nykygrafiikasta, niin mä oon tehnyt tämmösiä juttuja, vähän niin kuin kirjakaasi juttuja, joka se voi käyttää sitten missä tahansa, kirjoitan myös nykyään. Nämä on tämmöistä jatkuvaa grafiikkaa. Ja näitä on muuten kopioitu täälläkin, että mä tein näitä tuolla, tulostin noita Army Plaza
kirjastossa, Brooklynissa pääkirjastossa, niin siellä oli näyttely, jollakin oli tämmöinen näyttely sitten, ihan näitä melkein samanlaisia, mutta siis tämmöisiä mustavalkoisia, mutta se oli taas niinku suorakaiteen muotoisia, toistuvia kuvioita ja jatkuvia kuvioita. Et kun mä otin sitten graafikoihin yhteyttä, niin mä sain tietää, että mä en ollenkaan toimiva taiteilijakaan. Siinä on sitten semmoista taustaa niin, että siellä liikkuu tämä Matti Hakaniemi, sitten liikkuu siellä ihan niin kuin, hän on ottanut tehtäväkseen niin kuin, liikkua siellä mun teosteni merkeissä, esimerkiksi haukkuen mua ja esitellen myös, hän on niin kuin parittajatyyppinen, aivan härski tyyppi, että hän on tämmöiset porno- ja paritusjuttuja, koska hän on noita. Et tässä mun asiassa on just tämä, että mun sukulaiset vastustaa mua valtavasti sen takia, että mä oon kristitty profeetta. Ja nämä on sitten taas niinku noitia ja silloin he voi käyttää tätä kaikkea tekemistä niinku pilkkaavana juttuna. Että he pilkkaa mua niinku valtavasti ja sillä lailla esiintyy sitä niinku transunakin, pitää puheita ynnä muuta sitten Elina Hakaniemen asioista pukeutuna mun vaatteisiin. Tai johonkin naisten vaatteisiin. Mies ei kyllä pukeutu naisten vaatteisiin. Joo. Ja tämä on myös tunnettu sikäli, että tämä on ollut mun Facebookissa tämä sama aihe myöskin. Että tämä voi yhdistää niin kuin minuun. Joo, sitten niin mä hain sitten 2016 taidegraafikkojen jäsenyyttä, mä hain 2016. Niin silloin mulla olin aloittanut tekemään myös näitä valokuvataidetta. Zizis Kamin valokuvataidetta. Ja niissä on aina Zizis Kamin tuossa keskellä. Fotopa Maria Elina Hakaniemi. Nääkään ei ollut muka taidetta sitten. Mutta joku taiteilija on sitten ruvennut käyttämään näitä samoja kuvia siellä Suomessa. Se on ikävä juttu, että kun laittaa hyvää taidetta hakee jokin liittoon, niin sitten sen jälkeen ei olekaan asiaa markkinoille, kun joku muu ottaa ne omiin nimiinsä. Eli tämä on kovaa kilpailua näissä taideasioissa vallata toisen niin kuin teoksia. Tätä on eri kokoisena. Ja toinen on sitten tässä on valokuva New Jerseyin päin, tuolta Chelseasta ja gallerialueelta. Tuossa on tuo väri, mä otin tämän turkoosin Jesus Coming, Photo by Maria Elina. Mä katsoin yhtä Bloombergin television lähetystä tuolla baarissa, ravintolassa istuin. Niillä oli just nämä samat värit, että kun nämä tuli, niin tämä oli räjähdys täällä tuossa televisiotyössä. Nämä mun valokuvat on valtavasti vaikuttanut televisiotyöhön täällä Amerikassa, kun tämä on hyvin paljon sellaista muuttumista nopeaksi videojutuksi, että elokuvia voidaan tehdä kahdessa viikossa. Ainahan niitä on voitu tehdä kahdessa viikossa, mutta niin ihan voidaan reagoida niin kuin samalla viikolla. Et muutetaan kaikki tämän näköiseksi, tämän systeemiseksi. Niin kun tämä mun kuva, valokuvan jälki on tullut täällä melkein jo yleisjäljeksi, tuntuu siltä. Et kaikki elokuvien ja televisio-ohjelmien juttuihin tämä on vaikuttanut. Nämä ei ole vielä ollut eilen sitten, että mä oon tässä nyt niin kuopimassa. Mutta täällä on sitten semmoinen juttu, että täällä on semmoisia ihmisiä, jotka on esiintynyt niin kuin minuna. Ne pistää kovasti vastaan mun tulemista, että multa varastettiin heti. Mä sanoin, että se oli Leibovitz. 39 työtä varastettiin valokuvia, Coney Island aiheisiin valokuvia. Sieltä mä panin niitä siihen mun resumeen. Mä en saanut niistä yhtään rahaa. Niitä oli myös televisiossa kodialan aiheisia juttuja, leijajuttuja. Että kyllä haastateltiin julkiksi, että onko sä ollut leijalle heittämässä. Ei juu, kun oli Elina Hakaniemen leijajuttu. Okei. Okay. Joo, nyt mä pääsisin näihin kuvastoapurahoihin juttuihin. Mä oon niin graafikko. Mä oon toiminut myöskin mainosgraafikkona jo ihan. Marlboro Aski on mun mainosgraafikko juttuja ja sitten McDonald'sin alkuperäiset talot on mun juttuja. Marimekko designer mä oon ollut Sirkka Hakanen eli Ratian kanssa. Et mulla on valtava menneisyys tässä grafiikka-alalla. Nyt mä yritän sitten saada sinne, mutta kumma kun mun hakemus on tullut aina myöhässä.
mulla on hirveästi vaikeuksia saada siitä, tai sitten mut puuttuu ID, tai sitten mä puutun kuvastosta. Mä oon ollut kuvaston jäsen välillä, mutta mä en ollut, koska mä huomasin, sieltä saa mitään rahaa, niin että siitä pitää hyötyä. Mutta mä huomasin sitten taas tänne, kun mä tulin, että täällä pitää olla kuvaston jäsen. Että tota niin. Ja nyt mä yritän sitten saada tota, kun taidegraafiossa ne ei tunne mua enää. No ei ne tunne tietenkään, vaan tässä on vuosikymmenet vielä tänne. Niin, että mä tulen nyt tämän videon kautta esille sitten. Mä haluan lähettää tämän sillä lailla, että musta tiedetään mun kertomuksesta. Tiedetään, että mä asun New Yorkissa tällä hetkellä. Ja olen asunut täällä vuodesta 2012. Mä olen Suomen kansalainen. Ja tota, niin tuo verotus on myös sellainen niin, että päätössä, että green cardin, kun mulla ei ole tuloja. Kysytään, paljon teillä on tuloja. Eli pitäisi olla tuhansia dollareita tuloja ennen kuin saa green cardin. Mutta miten sekään päin se, kun ei saa mitään töitä, kun ei ole green cardia. Että mä elän täällä suomalaisella kansaneläkkeellä. Mutta nyt pankki on ruvennut ryppylle niin, että ne ei lähetä sitten tänne niin kuin sillä lailla, kun mä pyysin pankkikorttia, vaan se lähetettiin. Mä asun shelterissa, eli asuntolassa lähti, että siinä se on hävinnyt. Mulla oli niin suhteet poikki vähän tuolla Hollannin pankkiin. Ja nyt ne on niin laskuttanut 170 siitä, että mä oon pyytänyt lähettää sitä rahaa, eläkerahaa sieltä. Että tota, nyt mä oon päätänyt ryhtyä lopulliseen taisteluun, että tämä pitää johtaa nyt sit siihen, että mä saan ne ID-asiat kuultu. Samoin Google voisi maksaa mulle, voisi ID, että voisi avata Google-tili. Terveisin Maria-Liina Hakaniemi. Marja Mannerheim, New Yorkista. Copyright terveisiä. Kuvasto ja Artist Rights Society on mulla. Nämä copyright firmat. Niin lähetetään terveisiä nyt suomeksi ensin.